Maapallo on täynnä toinen toistaan ihmeellisempää paikkaa, joista tässä videossa on mun omasta mielestä 5 uskomattominta. Käykää muuten seuraamassa mun IG:tä, joka on tietenkin top 5 faktat. Sinne tulee infoa uusista videoista ja muuta kivaa. Mutta mennään nyt ilman pidempiä mainospuheita suoraan videon pariin. Vietnamissa 1400 metrin korkeudessa sijaitsee 2 jättiläiskokoiset kädet, jotka kannattelevat satojen metrien pituista kultaista kävelysiltaa. Paikka vetää turisteja puoleensa, mikä ei ole ihme. Onhan nuo maisemat aivan uskomattomat ja tommosta siltaakaan ei ihan joka paikasta löydä. Tiantsivuoret sijaitsevat Kaakkois-Kiinassa. Hiekkakivestä muodostuneet pilarit ovat kasvien peitossa ja kohoavat jopa 200 metrin korkeuteen. Alueelta löytyy myös turisteille kiinnostavia paikkoja, kuten tämä lähes kilometrin korkeudessa vuorta vasten oleva lasisilta. Uskomattomat näkymät ovat kuin elokuvista, mutta eivät sovi heikkohermoisille. Vuoret ovat toimineet inspiraationa muun muassa Avatar-elokuvan leijuville vuorille, jotka kieltämättä ovat Tiantsivuoriakin mahtavammat. Yhdellä Malediivien saarella tapahtuu illan saapuessa ihmeitä. Aaltojen rantaa tuoma hiekka nimittäin hohtaa kuun valossa sinisenä. Ilmiötä voisi luulla yliluonnolliseksi, mutta siihen löytyy ihan tieteellinen selitys. Vedessä oleva plankton-laji nimittäin tuottaa sinistä valoa ollessaan kosketuksessa jonkin asian kanssa. Eli tässä tilanteessa aaltojen rantaan tuoma plankton tuottaa valoa tullessaan kosketukseen rantahiekan kanssa. Helvetin portti on Turkmenistanissa sijaitseva kaasukraatteri. Vuonna 1971 geologit sytyttivät luolaston tuleen estääkseen metaanikaasun leviämisen. He uskoivat tulen kestävän ainoastaan muutaman kuukauden, mutta mitä sitten kävikään? Helvetin portti on palannut yhtäjaksoisesti jo lähes 50 vuotta. Etelä-Kiinassa sijaitseva rapsipelto on uskomattoman kaunis näky, joka kukkiessaan luo pienten kukkuloiden täyttämälle pellolle elämää. Pellolla viihtyvät niin turistit, valokuvaajat kuin mehiläisetkin. Ennen rapsipellon kukkimista sitä ympäröivissä kaupungeissa järjestetään vuosittain juhlat, joiden tarkoituksena on kunnioittaa tätä jopa epätodellisen näköistä keltaista peltoa. Kiitos kun katsoit videon loppuun asti. Jos sä pidit videosta, niin tilaa kanava ja pistä ilmoitukset päälle. Jos sulla on jotain hyviä videoideoita mielessäsi, niin mä otan ne ilomielin vastaan. Joten kirjoita ne kommentteihin. Ei mulla nyt tällä kertaa muuta. Se olisi ensi videoon. Hei suli! Hei!